Tämä nyt on vähän tämmöinen, sanotaan käsivarakameralla heiluvasti kuvattu. Ja nyt kierros alkaa, vaikka tämä on ollut tämä mun kuvauspaikka aikaisemmissa videoissa. Siinä on kenkälaatikko, jossa on kirjoja ja siellä on mun Buddha-viidakossansa vielä elossa. Kasvit siis, kamera, jalusta ja pöytä ja tuolit. Nämä tuolit on mulla vähän niin kuin lainassa mun isältä ja äitipuolelta. Musta ne on tosi hauskoja ja pöydän mä ostin lähetyskirpputorilta. Ja mä tykkään paljon tommosista vanhoista huonekaluista ja vanhoista tavaroista muutenkin. Ja kun mä etin ruokapöytää, niin mä en halunnut mitään semmoista uutta. Ja sieltä sitten löytyi halvalla tämmönen sopivan kokoinen pöytä. Ja sitten on kirjahylly, joka on vähän täynnä. Ja mulla olisi tavoitteena, että mä saisin ylimmän hyllyn kirjat siirrettyä vähän jonnekin, niin kuin, ehkä sais vielä yhden pienen hyllyn hankittua niille. Niin sitten sais nuo vanhat kirjat, jotka on nyt tuolla päällä, niin sais sinne ehkä mahtumaan ainakin osittain. Ja niin, siellä on kaikkea täällä ylähyllyllä on. Siellä on nyt aika paljon fantasiaa, jotakin semmoisia, mitä mä ajattelin, jotka on vähän hauskemman näköisiä. Semmoisia kirjoja, että siinä nyt näkee, mitä mä oon aikaisemmin lukenut ennen kuin mä sitten en enää jaksanut lukea mitään rankempaa. Ja siellä on, mulla on myös tämmöisiä koristeesiintä sieltä. Siellä on noin palkintolusikat, keramiikkaa. Mä mielelläni ostan tuommoista vähän erikoisen näköistä keramiikkaa, käyttöesineitä. Ja tää on semmoisesta vanhasta silkkitehtaasta, joka on nykyään museona Englannissa, niin hieno tämmönen lankapuola. Peili, joka esittää Doris Daytä kirpputorilta. Siellä näkyy kamera. Näkyy ehkä se, että se on tosi pieni kamera. Ja mä oon tykännyt myös kerätä tommosia vanhoja lasipulloja ja kaikkea vähän tommosia hassuja esineitä, niin kuin tässä nyt näkyy. Ja mä tykkään kaikista tommosista kävyistä ja semmosista, että tää nyt on vähän sen, pitäisi ehkä liimata. Se mun isä toi Japanista joskus, kun se oli siellä matkoilla. Tää on toinen matkamuistoma mun kaverilta, joka on toisen Irlannista. Mä tykkään, mulle saa tuoda tämmösiä tuliaisiksi, jos joku mun tuttu käy matkoilla ihan mielellään. Ja täällä mä harrastin vähän sen tämmöisiä kokeiluja tuolla metallilankavirkkauksella. Tässä nyt on esillä, mä en tiedä mitä mä niillä teen. Ja niitä on lisää. Sitten on hevonen. Sekin on matkamuisto Intiasta. Me oltiin siellä 92. Ja se oli ihan hauska matka, paitsi että se oli niin kuuma, että me ei oikein niin kuin että meitä oli pari perhettä, niin lapset ei oikein tehty kauheasti mitään. Istuttiin uima-altaalla, kun aikuiset sitten kävi katsomassa nähtävyyksiä. Kyllä me sen verran käytiin, että me jossakin kaupoissa käytiin, jossa myytiin tämmöisiä hevosia. Me ostettiin niin kuin, kaikille päättyi niitä aika monta. Mullakin on varmaan 3 tämmöistä hevosta, jotka on vähän sen, niin kuin tältäkin puuttuu toinen korva ja ohjat on vähän rikkiä. Sitten on lisää kasveja. Mä en ole hirveän hyvä kasvihoitaja, että tää viirivehkarukka vähän sen todistaa sitä. Sitten on tehnyt tämmöisiä pieniä sieviä lehtiä, että ehkä se alkaa siitä innostumaan. Jos mä leikkaisin nuo pois, niin se olisi ihan hauskan näköinen. Kultaköynnös on pysynyt yllättävän hyvin hengissä siihen nähden, että se on mun hoidossa ollut, mutta se saattaa johtua siitä, että mä en tehnyt sille muuta kuin laittanut sitä tähän telineeseen. Ja siellä on niin, mitäs mun pitikään sanoa sitten seuraavaksi, en muista. Ja sitten on tämmöinen pieni kaktus. Semmoisesti viime jouluna, kun mä haluaisin vähän jotakin joulusta kukkaa kotiin.
tuossa se kukki ensi joulunakin. Ja tämä on aika monet näistä mun huonekaluista mä oon saanut mun isältä ja äitipuolelta, niin kuin tämän kirjahyllyn ja tämän gramofonikaapin, että siellä on nyt, sielläkin on muutamia kirjoja, että nuo kirjat on tuolla ylimmät kirjat, niin ne on ottamassa sitten, kun mä joskus aikoinaan saa lähetettyä sille mun Oulussa asuvalle ystävälle, jonka kanssa mä vaihtelen kirjoja, niin se saa sitten noista katsoa, että jos jonkun haluaa lainaksi. Ja tuossa korissa saattaisi olla joskus neuleita, mutta nyt ei oo. Ja tää on vähän se mennyt jo sotku, että pitäisi keksiä näille pyöräpuikoille joku kätevä säilytyskonsti, että mä tiedän yhden, mutta tapaan miten ne sais, mutta se ei jotenkin, mä tarvitsin ehkä ompelukoneen sitä varten, mutta siellä on kuitenkin laatikoissa kaikkea tuommoista sekalaista käsityökrääsiä. Täällä mä löysin tämän punaisen tuolin meidän jätelavalta ja pesin sen, se oli ihan hirveän likainen, että se on aika hieno. Ja tää on Totoro, jonka mä sain semmosessa käsityövaiheessa, jossa niin kuin lähetettiin joku hauska virkattu tai neulottu tai muuten tehty otus jollekin ihmiselle ja siihen mukaan karkkia ja semmoista. Ja mä sain sitten tämän Totoron. Ja sen vieressä on semmonen, tää on niin kuin lamppu, jonka mä tein kuvataidekoulussa. Tällä hyllyllä mä säilytän semmosia kirjoja, joiden tekemiseen mä jotenkin osallistunut itse. Että tässä niin kuin ei ole kaikkia, että tuosta puuttuu oikeastaan aika paljonkin, että mä oon joitakin vienyt, kun ne on ollut mulla työhaastattelussa. Työnäytteinen on tällä hetkellä mun isän toimistolla, kun mä en saanut vietyä niitä kotiin ja sitten mutta puuttuu joitakin, mitä mä oon tehnyt mun isän firmalle viime aikoina, mutta siinä nyt on muutama. Ja siellä on kaikenlaisia tyylikkäitä koristeesineitä. Mä tykkään tommosista vähäisen erikoisista esineistä. Tää on musta hyvä esimerkki. Mä ostin sen Amsterdamista. Se on kankaanpainolaatta, niin kuin siitä näkyy. Ja tuolla oli sen tausta. Ja se oli tosi halpa verrattuna siihen, että siellä on tosi rumat niin kuin, mitä on matkamuistot, niin kuin tuulimyllyt ja vastaavat. Ne oli ihan hirveän kalliita, mutta sitten tommoset vanhat esineet oli halpoja. Siellä on sängyn yläpuolella on mun mummon käsilaukku. Sillä ei oikeastaan, mutta sekin on aika pölyinen. Kaikki täällä on vähän liian pölyistä. Ja vähän näkyy johtoja ja liian täys paperikori. Mulla on aika paljon täällä niinku punaista, että jos mä sijoistuisin vapaasti asunnon, niin mä varmaan laittaisin vähän jotakin vihreitä ja turkoosia ja sinisen sävyjä. Mutta jossakin syystä tämä asunto haluaisi olla punavalko-sininen. Niin mulla on sitten paljon, että mulla on punainen matto ja punainen päiväpeitto ja punaisia tuoleja ja punaisia verhoja ja ties mitä. Ja täällä sängyn alla mä säilytän kirjoja ja lankaa. Tässä nyt näkyy, tää oli mun kesän projekti, että mä hankin tämmösiä sängyaluslaatikoita, että voi olla, että mä näistä kirjoista saatan joskus jotakin sanoa jatkossa videollakin. Ja lankaa. Mä tän yöpöydän päällystin itse tämmöisillä kirjasta. Tai niinku semmosesta hyvin rikki menneestä kirjasta revityillä palasilla, että mä joskus ostan jotakin kirjoja, joita vois käyttää askarteluun, mutta sitten mä en saa ikinä raaskin niitä tuhota. Tän Sienessä asuvan siilin mä sain sen Totoron kanssa. Herätyskello, joka pitää niin kauheata ääntä, että mä en edes sitä käytä.